Okei. Eli nyt tähän perään vielä leivinjauhehaaste. Se on varmasti pahempi. Mä en edes uskallanko mie mielestä. No en varmaan, mut hyitäs. Säkki tuolla tätä, mitä tää nyt on? Kanelia. Joo. Eli mä haen lisää vettä. Eli mulla on lisää vettä. Sitten mulla on pienempi lusikka, teelusikka. Tämmönen pieni. Joo. Ja sitten mulla on leivinjauhetta. Siinä. Okei. Mä en tätäkään. Ehkä nyt mie uskallan maistaa. Mutta on kuitenkin pelottavaa, koska mä tiedän, että on pahaa. Mä oon joskus syönyt tätä. No jos tää nyt riittäis. Tää. No luulisin. Vähän enemmänkin riittää. Noniin. Herra Jumala, mä en uskalla. Mä en uskalla. Okei. Vähäks hienoa. Tää ei oo yhtään paha. Siis, tää ei ollut paha. Ja kaneli oli paljon pahempi tähän verrattuna. Tää leivinjauhe. Sitten vaan tuli niinku hetki tämmöstä mömmöä. Hetki. Tämmöstä. Tuommoista niinku, toi valkoinen tuossa. Niin. Että ei sinne. Mä en ilossu sen takia, koska mä kuulin yhdestä paikasta, äiti kertoi, niin, että jos syön, niin sitten kaikki ruoat, mitä mulla on vatsassa, niin sitten niistä tulee paljon enemmän, että niinku nyt tulee kauhean muhkeeta, koska toi on leivinjauhetta. Että ne kohoaa ja silleen. Niin, ja sitten musta tulee läski. Ja mä en sitten kauhean nopeasti pääse takas niinku tämmöiseksi. No mä nyt oo kyllä kauhean laaja, mutta niin, tämmöiseksi takas tämmöiseksi. No niin, oho. Eli jos kokeilette jotain haastetta, niin kannattaa kokeilla tätä kanelihaastetta, koska toi leivinjauhe on ihan... Ei se nyt mitenkään hyvää oo, mutta mä ainakin pystyn pitämään sitä suussa. Kyllä se vähän paha oli, mutta... Niin. Eli varmaan täksi päiväksi ihan riittävästi haasteita mun mielestä. Et joo. Moi!